Niin, se on lauantai aamu, kello on vähän varttavalle 9, nyt ollaan saa voimalaeessa Oulussa ja käydään reenaan tässä reenit pois ja sen jälkeen lähdetään tuonne Tyrnävälle kattoon perunamarkkinoiden vahvi, vai mikähän nimellä, se on Potato Power joku tämmönen, niin lähdetään kattoon niitä kisoja sitten, kun siellä on muutama tuttu kisailee ja ihan muuten vaan se kuvaan kattomaan voimailuksi kiinnostaa ennen vähän viileä sää, mutta tyhjällä mahalla mennään nyt tää reeni ennen syynä aamulla mittaan ihan tarkoitusaikana ja aamulla mennään reenaamaan, niin tykkää tehdä sen tälleen päin, niin kuin kuuluu, niin vasta tunti sitten vähän herännyt vähän reilu, niin ei mitään, lähdetäänpä tuohon reenaille. Ja siltä näyttää reen nyt tähän vähän muutama kommenttia tähän päälle reenistä. Oikein hyvin kulki tää reeni ja täytyy kyllä sanoa, että pari päivää nyt on mennyt myöhemmin, kun nyt mä kuvaan tää videoita, niin jalat on sen verran kipiä vieläkin etureet, että tein toi jalkaprassi ja toi etuoroisojennuksen aika tiukasti, niin on kyllä reijät nyt niin kipiä, että tuntuu vähän tuo kävelykin, että saapa nähdä. Ja pitäisi tehdä vielä uudestaan huomenna veto, mutta ei auta selittely, vaan mentävä eteenpäin. Nyt me voidaan saada vähän voimaa. Ja se voimalla on hyvin näitä grippihommia aika paljon noita, millä reinoitetaan tuommoista otetta, erilaisia pinssejä ja pinssotetta ja muuta tuommoista. Ja saa fat gripsejä ja muita. Mut joo, vava ei kuluki erittäin hyvin. Muutama bodyliike siihen jaloille. Jalkaprassia, reisiojennusta, se koukistusta. Ja sitten vielä loppuu vatsalaisliikettä. Ja tääkin meni oikein perille tää voimapyörä, kun en ole tehnyt sitä pitkään aikaa. Mun mielestä on yksi kuningasliike keskivartalolle, mutta meni aika perille tämäkin, että on keskivartalo aika jumissa edelleenkin. Mä tykkään tehdä ite tuon tolleen, niin kuin tuossa näkyy, että alkuun tolleen puoli jalat suorana, voisiko jollakin tavalla sanoa, että mä menen alas niin kuin, ja sitten polvet on suussa lopussa maahan ja sen jälkeen takaisin ylös sieltä. Eli mä en, niin kuin, en tee ihan jalat suorana, mutta en ihan jalat koukussakaan. Sitten loppuun teen jalat koukussa, kun tuntuu liian raskaita. Mutta mun pointti tässä liikkeessä on oikeastaan se, että saa erittäin hyvä niin kuin, pito tuonne keskivartalo. Mä en yritä sillä repiä, vaan yritän niin kuin, pitää kunnon tuntumansa keskivartalo ja koko ajan tiukkana sen keskivartalo, että se oikeasti menee sinne, mihin se pitää. Että ne ryin menemään vaan. Sitten boksihyppyjä, 105 senttiä tässä on tuossa korkeus, niin tuohon laijalle hyppään tolleen sitten nopea alas. Ei vitosia tässä ja tääkin tuntuu erittäin hyvältä, mutta veto kyllä kulkee yllättävän hyvin. Ei sillä se pelota se 250 kisoissa, mutta kyllä siinä niin kuin toistoja tulee varmasti. Tän jakson lopussa on tarkoitus ottaa myös sitten maksimi vitonen sille. Tai maksimimäärä siellä 250 kiloa. Mutta peukutaan videot tällä kanavista vielä tilanne palataan ensi videolla loppuun. No niin, treenit on treenattu nyt tässä voimalassa ja lähdetään tosiaan käymään tuossa Tyrnävällä katsomaan kisoja ja niistä tulee varmaan kans sitten erillinen video. Teen niistä pientä koosta. En tiedä, kuvan kaikkia nostoja, mutta ainakin osa, tai kaikkia suorituksia, mutta ainakin osa suorituksista, mitä saa laittaa. Mutta reeni oli oikein hyvä, hyvin kuluki. Tosi kevyyttä, jos mun ehkä vähän enemmänkin laittaa rautaa, mutta mennään nyt tälleen vielä alussa kohtuuella, niin eipä mitään.